Hei vaan ja tervetuloa taas Guitar Heroun kuninkuusluokkaan Guitar Hero 3:n kanssa. Pakko se on sanoa justiin kun puhun tosta kuninkuusluokasta, että se viestittää siitä, että omasta mielestäni tämä Guitar Hero-sarja ei ehkä tämän 3:n jälkeen ollut enää entisensä. Että johtuuko se sitten siitä, että on siinä vaiheessa rupes elämä viemään, tosiaan seurustelin jo siinä vaiheessa nykyisen vaimoni kanssa ja niin edespäin, niin ei enää tämä niin kuin pelailumaailma sillä lailla tuntunut enää niin elintärkeältä, mitä se oli siihen asti tuntunut. Mutta joka tapauksessa niin justiin nämä kitarapelit, niin tämä Guitar Hero 3:n jälkeen, niin ne ei enää ollut mielestäni ihan yhtä hyviä, mitä tämä Guitar Hero 3:n aikana oli. Mutta toisin kuin kaikissa muissa Guitar Hero-pelailuissa, niin otetaan tällä kertaa aina tähän alkuun aina tämä uusi kitara. Tämä olisi Focus Kramer Fatboy. Miksi emme ostaisi semmoista? Onkohan Fatboyhin jotakin uutta finishia täällä? Focus Kramer siinä. Candy Apple Red todellakin, kun kerran massia on, niin laitetaan ostain. Ja karakteri vaihdetaan täältä, otetaan Casey Lynch tässä seuraavana. Hän on tehnyt paluun Guitar Hero 2:sta. Goddess of Rock todellakin. Ja nyt vaihdetaan täältä se kitara, kun semmonen kerran ostettiin Fatboy. Noin, ja sitten vielä siihen Candy Apple Red, niin kyllä, mustaa punaisella, niin kyllä, kyllä kelepaa. Ja tosiaan sieltä Mitchin Moose Loungeilta lähdetään soittelemaan live-keikkaa ja katsotaan mitä kappaleita täällä tulee vastaan. Mississippi Queen. Yksi lyhyimmistä ja helpoimmista kappaleista koko tässä pelissä. Ja tääkin pitäisi olla vähän niin kuin siinä Guitar Hero 2:ssa oli se heart-shaped box, niin tääkin pitäisi olla melkein niin kuin semmoinen selviö 100% full combo suoritus, mutta en tosiaan näin niin kuin tästä yhtäkkiä pysty sitä lupaamaan kuitenkaan, mutta lähtökohtaisesti niin kuin sanottu, niin aina kun jotakin kappaletta lähdetään Guitar Hero muovikitaralla soittelemaan, niin lähtökohtaisesti on aina... Hei, otetaan nyt alusta tämmönen surkea. Se on aina, kun aloittaa uutta videota, niin siinä on aina pikkunen tämmönen, kylmiltään se lähtee soittamaan, niin aina on vähän semmonen alkukankeus. Niin aina lähdetään 100% hakemaan, vaikka olisi Through the Fire and Flames-kappale kyseessä, niin 100% lähdetään hakemaan aina. Ei tullut 100%, mutta nyt menee loppukappale. 100%. Tää on varmaan ollut ensimmäinen 100% kappale, mitä tässä Guitar Hero 3:ssa soitin. Itse asiassa taitaa olla, onkohan tämä Mitchin Moose Lounge, niin se taitaa olla itse asiassa ensimmäinen kenttä tässä Guitar Hero 3:ssa, missä tulee myös tässä pelissä uusi ominaisuus, tämä niin sanottu bossitaistelu. Tässä on erinäisiä legendaarisia kitaristeja, jotka tulee ottamaan sitten meidän soittajasta mittaa. Täytyy sanoa, että
melko häpeällistä, että tosiaan ei tullut 100% lagin piikkiin. Justiin tämmöisissä helpoissa kappaleissa, missä lähes kaikki Guitar Hero-pelaajat saa full kompon jossakin vaiheessa, niin tuolla scorehero.comissa, niin siellä on ihan jäätävää kilpailua. Jos ei sulla ole 100% tästä saatu, niin todennäköisesti et pääse edes 10 000 parhaan scorehero-käyttäjän joukkoon. Ja todennäköisesti tää justiin tää pistemäärä, mikä nyt äsken tässä häpeällisesti suoritettiin, niin tämä ei varmastikaan pääsisi sinne 10 000 parhaan joukkoon. Katsotaan statsit täältä, niin että kun ruman näköistä, 3 väärin. Rahan tuloa ei voi estää. Ja ei muuta kuin Alice Cooperia soittelemaan. Pakko sanoa, että tässä on aika hyvin tässä alussa on tämmösiä vähän seisari- ja kasarikappaleita. Et sitten kun mennään tuonne vähän pidemmälle, niin sieltä tulee ihan uusiakin kappaleita, 2000-luvun hittejä, 2004 vuodelta taitaa, 2006 vuodelta taitaa olla osa kappaleista, mitä tässä Guitar Hero 3:ssa on. Että tässä on yritetty ihan selvästi olla ajan hermolla. Nythän nekin on jo yli 10 vuotta vanhoja kappaleita. Että voi sanoa, että tämmöisiä klassikkoja soitellaan tässä. Alice Cooperia ei olekaan ennen tätä Guitar Hero 3:sta ollutkaan Guitar Herossa. Ja tähän kyseessä on sen verran legendaarinen artisti, että onhan se häpeää, että sitä ei ole ollut. Sekin on ihan kunnioitettava, että mies jaksaa yhä vielä tänäkin päivänä tehdä keikkaa. Ja se on, kun on valinnut tämän rockiunelma uraksensa, niin sitten se pitää joko hyvissä ajoin lopetella, jos ei jaksa. Tai sitten vedetään loppuun asti niin kuin just Mick Jagger ja kumppanit Rolling Stonesin kanssa. Sedät ne jaksaa vaan heilua. Tässäkin taitaa olla semmonen piilo. Tai tää on semmonen piilohelppo kappale. Soolo on tiukka. Pitää olla silmäkovana, siis se oikeesti niinku näissä vaikeissakin sooloissa, niin loppujen lopuksi, jos sä vaan otat rauhallisesti ja otat sen sun silmäkäsikoordinaation käyttöön, etkä yritä sillä lailla vaan rämpyttää menemään, niin kyllä se sieltä monesti tulee sille ihan automaattisesti. Saan nähdä. Oh. Extra strummi. Pitäisikö toi Star Poweri käyttää, kun sitä kertyy? Muista, että tää oli yksi vaikeimmista kappaleista itselleni niinku saada mitään pisteennätyksiä, kun ei oikein tiennyt, missä tuota Star Poweria käyttää, kun tuossa on välissä noita sooloja sitten, mitkä aina rikkoo ton sun 4 kertoimen. Näitä kohtia. Saat soitettua pikkusen aikaa sillä 4 ja sitten jopa 8 Star Powerin kanssa, mutta tulee semmoisia pitkiä aikoja, missä sä et haluaisi, kun esimerkiksi tässä on niin vähän soitettavaa, että jotenkin tuntuu, että se Star Poweri tuhulaantuu tässä. Toki sitä Star Poweria saa kyllä myöhemminkin, mutta haluaisit maksimoida ne pisteet. On varmasti semmoinen kohta, mikä sä pystyt soittamaan oikein ja sitten vielä, että siinä olisi niitä sointuja mieluusti. Oi, miksi? Nyt pitäisi jo kohta pistää. No joo, tää kappale loppuukin, niin ihan hyvä aika käyttää Star Poweria. Ai että. No saatiinpahan ainakin tätä
viimeistä nuottia vinguttaa sitten 8-kertoimella, vaikka se ei kyllä todellakaan niin voi sanoa siitä mitenkään noita pisteitä aivan hirveästi heruis. Mutta 5 tähteä tuli ja siis 98 kuitenkin meni oikein, eli siellä 98%, eli siellä on niin kuin, mitä kuinka monta väärin, 7 väärin. Tai ne on varmasti ne just ne soolokohdat sitten. Introssa meni yksi extra strummi heti ja soolo kakkonen ja soolo kolmonen. Soolo ykkönen meni 100%, että jotain edes. Jotain edes. Sunshine of Your Love. Näistä kappaleista on muuten varmaan mennyt, onkohan mennyt Mississippi Queen ja Sunshine of Your Lovein 100% joskus. Barracudaa en oo päässyt, siinä on muutama semmonen hankala kohta, mutta sekin on kyllä todella hieno biisi. Soitetaan tää nyt tämä Sunshine of Your Love, vaikka tääkin on ihan jees kappale, niin soitetaan tää nopeasti alta pois, että päästään siellä Barracudaa soittelemaan. Creamikin hyvä bändi on, mutta pakko sanoa, että Guitar Hero on kappaleista, mitä Creamiltä on näissä peleissä ollut, niin kyllä se Crossroads on edelleenkin se paras Guitar Hero ykkösestä. Jos ette ole tutustunut, niin voitte sen tehdä meikäläisen pelailukanavalla. On tullut soitettua se 5 tähdellä, mutta ei nyt mikään... Ei mikään maata mullistava suoritus, mutta kuitenkin ihan hyvin siihen nähden, että tosiaan siinä oli semmoinen, kun siinä on ollut ainakin 5 vuotta muovikitarapeleistä tai niiden pelaamisesta taukoa. Nyt taas päätöksiä, että missä vaiheessa käytetään toi Star Power, että saadaan maksimoitua pisteet. Toikin, että on just noita pitkiä sointuja tossa. Pitkiä sointuja tossa, missä on tuota Star Poweria, niin niitäkin pitää yrittää sitten bänkätä, että saisi lisää Star Poweria. Tässä Guitar Hero 3:ssa se taitaa oikeesti vaikuttaakin, että kun ykkösessä, kakkosessa ja 80-sissä, niin siinä taitaa se mekaniikka olla semmonen, että sä et loppujen lopuksi aivan hirveesti sitä Star Poweria saa noista pitkistä. Ellei ne sit oo just semmosia niinku 3 sormen painettavia. Aina, jos sä saat full combo jostakin kappaleesta, niin jos se ei ollut tarkoitus vielä pistää Star Poweria. Mä tulin nyt sentään jotain soitettavaa. Jos sä saat full combo, niin siinä on aina, jos sä käytät Star Poweria jotenkin eri lailla, niin siinä on aina mahdollisuus saada kuitenkin se uusi personal. Ei! No niin, sinne meni se meidän FC. Tuo olisi pitänyt painaa. Melkein tuommoisissa hitaissa sooloissa niin tekisi mieli strummata kaikki, ettei sitten vahingossakaan jää pois mitään. Sai pelastettua kasvunsa jotenkin tuossa loppusoolossa, kun toi alku meni jotenkin niin penkin alle. Ei tää kyllä, ei voi sanoa, että ihan samalla lailla kuin se Mississippi Queen, niin tää ei oo kyllä semmonen niinku selviö, että tää pitäisi päästä 100%. Tässä on niinku enemmän tekemistä kuitenkin. Toi soolokin oli huomattavasti vaikeampi. Sellaiset soolot on ihan helppoa kauraa, missä joka ikinen näistä pallosista on semmonen, mitä sun ei tarvitsisi strummata. Semmonen, missä yhtäkkiä siellä välissä on semmonen, mitä
pitää strummata, niin se on sitä niinku hard-moodia tai expert-moodia suorastaan. Ja taas pitkiä alkaa. Katsokaa mikä määrä pisteitä menetetty. Nää kun olis kaikki vetänyt Star Powerilla, niin nyt tää... Yeah. No, mutta siinä oli Creamin kappale. Ei ollut ihan niin meininkiä, mitä on Crossroadsissa, mutta ihan hienoa tuommoista 60-luvun lopun tuommoista protorokkia, pitäisikö sanoa. Siellä oli soolossa. Soolossa tuli helpot kuusi mokaa. Mutta nyt Barracuda Hartilta. Hartilta saatiin soittaa Crazy on You, Guitar Hero 2. Ja pakko sanoa, että se on vaikeampi kappale kuin tämä Barracuda. Mutta tämä on ehkä kuitenkin, en tiedä olisiko omissa kirjoissani parempi kappale kuitenkin tämä Barracuda. Niin ja katsotaan mihin asti rahkeet riittää. Se ei pysty kauheasti puhua, kun pitää keskittyä rytmiin. Muuten pystyy, mutta tässä on lagia. Tiedä, olisiko kannattanut käyttää Star Poweria. Melkein olisi tuossa päärippissä pitänyt. Siinä on ainakin soitettavaa koko ajan. So far so good. Yllätyshyökkäys tuli tommosella soololla. Just tollasten takia niin en oo Barracudasta koskaan saanut 100%. Muutenkin keskittyminen jossakin vaiheessa herpaantuu useimmiten myös tuossa pääriffissä. Aivan penkin alle. Samoin Star Powerin aktivointiaika meni aivan penkin alle. Hyvää päivää. Se on se lagi.
nyt kun tuota tosissaan oli puhetta siitä Guitar Hero pomotaisteluista, niin tämän kappaleen jälkeen tulee niistä ensimmäinen. Ja en kyllä muista yhtään, miten niitä pelataan. Että tuleeko takkiin sitten? Ja ainakin se ihan viimeinen pomovastustaja tässä pelissä, niin se on kyllä semmonen niinku viimeisen päälle onnenkantamoinenkin, että päällikkö se sitä. Oliko pakko keskittymisen erpaantua lopuksi. Mutta nyt tosiaan latausruutu tulee saman tien. Me ei saada edes nähdä meidän tuota, sitä, että kuinka hyvin toi meni meidän Barracuda, vaan täältä tuota, astuu meitä vastaan kitarasankari nimeltä Tom Morello. Rage Against the Machinein kitaristi, joka on tunnettu noista tommosista konemaisista kitaraäänistänsä, ja kyllähän se niin kuin tuota niin tässäkin pelissä ja tässä itse asiassa tässä taistelukappaleessa, kun tässä tuota pitää taistella sillä lailla, että kerätään tommosia power-uppeja ja yritetään saada toinen feilaamaan, niin. Katsotaan, kuinka monta yritystä tässä nyt tarvitaan. Muistaakseni tämä Morello ei ole mikään kauhean paha, että jos sä saat kerättyä niitä power-uppeja tarpeeksi ja pistät vaikka 2-3 kerralla sen sille vastustajallesi, niin, sen pitäisi siitä kyllä aika nopeasti tipahtaa. Se on sama juttu, että jos itselle tulee joku lefty flippi tai tuplanuotit, niin ei paljon naurata. Sain tuplanuotit. Mulla pitää laittaa sille sitten 3 kerralla noita. Sieltä tulee jo. Vämmi! Nyt tulee toi vämmi, niin sun pitää vämmibaaria ruveta ränkyttämään sillä lailla, että sä saat taas jatkaa soittamista. Sulle siitä kyllä double notes, ole hyvä. Ja amp overloadi. Ole hyvä, no vämmy ensin siitä ja double notesit siihen vielä päälle. Yeah, you rock, Tom Morello. Päihitetty, ja tää kyllä meni ihan mukavasti, että itselle ei tullut tosiaan mitään double notesia tai tuota niin sitä lefty flippiä. Tossa taitaa, jos näin ulkomuistista rupeisin luettelemaan, että mitä kaikkia noita toiselle pystyy laittamaan noita jäyniä, niin tosiaan se, että tulee double notesit, eli se missä olisi yksi soitettava, niin tuleekin sitten tuommoisia sointuja, ja se on myrkkyä varsinkin soolon kohdalla, koska kuka nyt pystyy semmoista tilulilusooloa soittamaan sillä lailla, että ne on kaikki sointuja, kysyn vaan. Ja sitten lefty flippi, eli noi nappulat kääntyy, itsellä ainakin menee pääsekasin siinä sillä lailla, että se on ihan tuurista kiinni, että selviääkö. Sen lisäksi on semmoinen, että menee kielipoikki, eli sun pitää naputtaa sitä kieltä edustavaa nappulaa niin kauan, että se menee takaisin ruotuun, ja sen jälkeen on sitten se vammibaari kanssa, että sä et pysty soittamaan yhtään mitään, ennen kuin sä oot sen vammibaarin saanut takaisin paikalle ränkyttämällä sitä vammibaaria. Sen lisäksi toi amp overload, niin se siinä rupeaa noi välkkymään noi nappulat, eli sä välillä näet ja välillä et näe niitä nappuloita, ja koitapa siinä nyt sitten soittaa, niin eihän siitä tule yhtään mitään. Unohtuikohan jotain? No, ainakin noi. Tää osa niistä päästiinkin tuossa näkemään. Mutta lähdetään soittamaan Tom Morellon kanssa Encore-kappaletta, ja mikä sen paremmin sopisi
sopisi Tom Morellon kanssa soitettavaksi kuin juurikin Rage Against the Machinein kappale, ja tällä kertaa se on toi Bulls on Parade, ja tää on semmonen kappale, mitä monet niin kun, melkein sanoo, että yksi helpoimmista kappaleista koko pelissä, että tääkin on hyvin tämmöstä FC-materiaalia, mutta tota, ei, en lupaa nyt tästä suorituksesta semmoista. Helppohan tämä on, ei siitä mihinkään pääse. Ei voi, noi soolotkaan ei oo mitään ihmeellisiä. Ainakaan muistaakseni. Helppo sadan nousi streikki. Tämä Star Power pitää kyllä käyttää. Tässä on paljon semmosia kohtia, missä tulee just noita semmosia... Tai paljon ja paljon, mutta tulee kumminkin semmosia kohtia, missä tulee... semmosia kolmen sormen nuotteja niistä. Pisteet kotiin. Melkein täys Star Poweri on jo. No siitä täyteen. Että olis pitänyt käyttää vaan. No, pitää vaan ottaa taas kerran semmonen asenne. Nyt ei pelata niistä pisteennätyksistä. Nyt tehdään Let's Playtä. Tää olisi ollut makea paikka käyttää. Tom Morellon. Hieno. No, toi onkin ainut kohta, missä voi FC-ryssiä, ja totta kai se piti tehdä sitten. Justiin noita tommosia koneääniä toi Morello tykkää käyttää, että kyllähän siinä Killing in the Name of siinä kanssa kappaleessa tuota Guitar Hero 2. Esiin oli hyvin mielenkiintoinen se soolo siinä. Menikähän tossa yksi vai kaksi vai? Varmaan kaksi tai kolme meni väärin tossa kuitenkin tossa soolossa. No, pianhan se nähdään. Noin, erittäin helppo ja yksinkertainen kappale, myös expertille. Ei ole mitään syytä, miksi ei joka mies pystyisi sitä pääsemään. Ihan... Sieltä katsotaan. Yksi vain meni väärin. Killswitch Scratch on se niin väärin. Ja Line 6 lähti sponssaamaan. Sen verran oli tuota niin. Sen verran oli sykähdyttävä keikka, että sponsori lähti sponssaamaan. Ja tuota, muista, että jollakin tuota niin omankin bändin jollakin jäsenellä oli varmaan Line 6 vahvistin, että
Niin, ja katsotaan, mitä se meidän manageri nyt tällä kertaa keksii. Tai mikäli ei onkaan levytysmoguli. Täällä on yksi vieläkin vaikutusvaltaisempi levytysmoguli, tommonen hyvin wolverinen näköinen tyyppi. Ja heti ruvetaan kuvaamaan musiikkivideota, joten se on sitten se meidän seuraava kenttä, on tämmönen videoshootti, jossa sitten erinäisten tämmösten backdroppien edessä sitten soitetaan keikka. Että tässä on tosiaan tämä kertomus, mikä vie eteenpäin tätä bändiä, että ensin oltiin siellä takapihakeikalla ja nyt päästiin soittamaan läheiseen räkälään ja nyt sitten ollaan jo pistettiin nimi alle soppariin, että nyt ilmeisesti on tulossa kultaa ja kunniaa ja isoja keikkoja, mutta ensin tehdään tosiaan tämä video tästä. Kiitos kaikille seuraamisesta, olitte mukana. Päästiin taas yksi kenttä eteenpäin. Guitar Hero 3 Legends of Rockia, tätä Guitar Hero on kuninkuuspeliä. Ja tää on vasta alkusoittoa. Nää on niin helppoja nää alkupään kentät, että mikään ei valmista sua siihen kauheuteen, mitä sitten tuleman pitää siellä viimeisissä kentissä. Mutta soitellaan vielä lepposesti tässä muutama kenttä. Ja tosissaan, ei muuta kuin seuraavaan kertaan, se on moi.